Eli me olemme täällä Nurmijärven Klaukkalan alueella, jossa toimitamme kaukolämpöä asiakkaillemme. Nurmijärvi on varsin nopeasti kasvava alue ja etenkin tämä Klaukkala. Täällä on asukasmäärät ja sitä kautta energian tarve kasvanut voimakkaasti. Ja tuolla taustalla vanha 4 megawatin Arinakattilalaitos on jäänyt auttamatta pieneksi ja yhtiömme päätti 2013 loppuvuonna, että investoidaan uuteen kattilaan. Ja nyt tosiaan tänään olemme viettäneet avajaisia. Tämä 10 megawatin leijukerroskattila valmistui tuossa joulun tietämillä ja on siitä asti toimittanut hyvää, edullista, ympäristömyötäistä lämpöä Klaukkalan asukkaille. Täällä on paljon lapsiperheitä ja täällä on myös tämmöistä oheistoimintaa, että tänne on varmasti saatu paikallisia kyläilemään. Minkälainen merkitys ja minkä takia te haluaisitte järjestää tämän kaltaiset avoimet ovet? No, meillä on yhtiön sloganina palveleva, paikallinen, ympäristövastuullinen ja me ollaan keskeisesti paikallinen yhtiö. Ja sitä kautta halutaan tuoda itseämme tyköön ja ollaan järjestetty ja oltu mukana erilaisissa tilaisuuksissa, tuotu esille asiakkaillemme ja kuntalaisille meidän palveluita. Ja nyt ajateltiin yhdistää tämä laitoksen avajaiset ja tällainen normaali asiakaspäivä yhdeksi ja samaksi tilaisuudeksi. Teille on pitkän aikaa Vapo toimittanut polttoaineita. Minkälainen Vapo on ollut teille kumppanina? Kyllä olemme olleet tyytyväisiä Vapon toimintaan. Kotimainen, vakavarainen, iso, luotettava toimittaja, jolla on monipuolinen polttoainevalikoima tarjottavana. Että yhteistyö on kyllä toiminut oikein hyvin. Kiitoksia.